No niin, morjens taas kaikille. Solis MK täällä ja jatketaan Creepypastaa suomeksi sarjaa eteenpäin ja osa numero 84, jonka aiheena on sellainen creepypasta nimeltään My Dead Girlfriend Keeps Messaging Me on Facebook. Mä en muista koska mä kuulin tän ensimmäistä kertaa, mutta sanotaanko näin, että kuultuani tarinan loppuun, niin se jätti kyllä hyvän niin kun, vaikutuksen muuhun siitä, että mä en sano mitään muuta, koska se spoilaisi ehkä liikaa. Mutta niin, kuollut tyttöystäväni viestittelee minulle Facebookissa toisin sanoen, ja tämän minulle suomensi Juha Koppelonmäki jälleen kerran. Kiitokset vielä täälläkin. Että ei sitten muuta kuin, että aloitetaan tämän tarinan lukeminen. Tyttöystäväni Emily kuoli elokuun 7. päivänä vuonna 2012. Sain juuri uuden viestin ja se on pahempi kuin edelliset. Emily oli matkalla töistä kotiin, kunnes joku ajoi päin punaisia. Hän kuoli vain muutama minuutti törmäyksen jälkeen. Olimme seurustelleet siihen asti 5 vuotta. Hänellä ei ollut isoja intressejä päästä naimisiin. Hän sanoi, että se tuntui vanhanaikaiselta ja että se antoi hänelle outoja fiiliksiä. Mutta jos hän olisi ollut innostunut, olisin kosinut häntä jo. Hän oli elämää täynnä. Sen tyyppinen tyttö, joka meni ja teki päivästä riippumatta. Hän oli aina iloinen telttaretkillä, mutta myös totaalinen teknofiili. Hänen tuoksunsa oli kuin kanelin tuoksu. Tuon sanottuani, hän ei ollut täydellinen kuitenkaan. Hän sanoi aina tämän tyyppisiä lauseita. Jos delaan ensin, älä sano vain hyviä asioita minusta. En ole koskaan pitänyt siitä. Teet minulle karhun palveluksen, jos et maksa minua ulos. Minussa on paljon puutteita. Ja se on vain osa minua itseäni. Joten tämä on Emilille. Musiikki, josta hän sanoi pitävänsä. Ja musiikki, josta hän piti, oli hyvin erilaista. Hänen ideaali hellyyden osoitus oli kylkihalaus. Hänellä oli todella pitkät varpaat, ihan kuin simpanssilla. Tiedän, sivua ehkä aiheesta kuitenkin, mutta en osaa puhua siitä, jos sinulla ei ole hajuakaan siitä, millainen hän oli. Emily oli ollut kuolleena lähes 13 kuukautta, kun hän viestitti minulle ensimmäistä kertaa. 4. syyskuuta 2013. Hei, kuka tämä on? On todella outoa saada viestejä Emilin käyttäjätililtä. ... Okei, no, tulevaisuudessa. Lähetä viestisi omalta tililtäsi, vaikka haluaisitkin keskustella hänen sivustaan. Hei. Susan? Olet Emilin tilillä. Tästä sitten kaikki alkoi. En poistanut Emilin Facebook-profiilia, koska halusin lähettää siihen satunnaisesti viestejä. Postata hänen seinälleen, selailla hänen kuviaan. Se tuntui vain liian lopulliselta ja liian ei Emililtä. Halusin vain muistella häntä. Jaoin Emilin profiilin hänen äidilleen, Susanille. Hänen äidillään oli Emilin käyttäjätunnukset. Ja hän oli ollut kirjautuneena yhteensä 3 minuuttia. Pienen hämmennyksen jälkeen luulin, että se oli hän. 6. marraskuuta 2013. Hei, nähdään polulla sunnuntaina.
Kuka helvetti tämä on? Bussin pyörät. Pyydän. Kerro minulle, kuka olet. Sain selville, että Susan oli käyttänyt Emilin profiilia viimeksi viikkona, jolloin Emily kuoli. Emily tunsi monia ihmisiä, joten ajattelin, että joku hänen tekniikkanero kavereistaan yritti pelotella minua pahimmalla mahdollisella tavalla. Helmikuun aikoihin 2014 Emily aloitti itsensä tägäämisen tai merkitsemisen kuviini. Sain niistä ilmoituksia, mutta ne häipyivät joka kerta, kun menin katsomaan kuvaani. Ensimmäistä kertaa, kun näin sen, tuntui kuin joku olisi lyönyt minua mahaan. Hän merkitsi itsensä paikkoihin, missä hän mahdollisesti olisi voinut olla, tai paikkoihin, missä hän tavallisesti hengailisi. Sain kuvankaappaukset kahdesta niistä. Huhtikuu ja kesäkuu. Nämä olivat ainoat kuvat, jotka sain napatuksi, joten ne ovat hieman epäjärjestyksessä aikajanalta. Näihin aikoihin nukuin paljon vähemmän. Olin liian vihainen nukkuakseni. Hän alkoi merkitä itseään satunnaisiin kuviin parin viikon välein. Kaverit, jotka huomasivat sen, ajattelivat, että se oli joku sairas bugi. Selvisi, että muutamat kaverit olivat huomanneet saman asian, mutta eivät sanoneet siitä mitään. Jotkut heistä jopa poistivat minut Facebook-kaverilistaltaan. Tässä vaiheessa varmasti ajattelette, että mikset vain poistanut Facebook-profiiliasi? Melkein teinkin sen. Olin poissa pitkän aikaa. On päiviä, jolloin juttelen niitä näitä kavereiden kanssa. On mukavaa käydä Emilin profiilissa, kun hänen vieressään ei loista se pieni vihreä pallo, eli toisin sanoen hän ei ole onlineissa. Olin muutenkin sosiaalisesti syrjään vetäytyvä, kun Emily oli elossa. Hänen kuolemansa teki minusta aika lailla erakon kaltaisen. Facebook ja MMO-pelit ovat ainoat keinot pysyä jotenkin sosiaalisena. 15. maaliskuuta 2014. Miksi teet näin? Miksi merkitset hänet jatkuvasti kuviini? Lähetin viestin Emilin profiiliin, olettaen, että se oli joku hakkeri. Maaliskuun 25. päivä sain sitten vastauksen. Hei, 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 hei. Tämä on oikeastaan tuhoisaa. En tiedä, miten voit nauttia tästä. OMG, kaneelin tuoksuisia kynttilöitä! Painu helvettiin. Miksi teet näin? Ei kulunut kuin pari kuukautta siitä, kun kävin läpi näitä viestejä, kunnes huomasin, että Emily kierrättää sekä omiaan että myös minun omia viestejä. Vastaukseni näyttää aika lattealta tässä. Tarjosin tarkoituksellisesti hänelle tai hänelle tunteellisen syötin. Eli tämä on oikeastaan aika tuhoisaa viesti. Pitääkseni peliä yllä. Tulin siihen tulokseen, että näytön toisella puolella on sellainen tyyppi, joka pitää toisten murheista. Postailin tekniikkafoorumeille yrittäen löytää keinoa, jolla saisin tyypin kiinni, joka on kaapannut Emilin Facebook-profiilin. Heidät täytyy pitää ilmoilla, jotta saisin todistusaineistoa. Vainoin jopa salasanan ja päivitin turvallisuusasetukset useaan kertaan. 16. huhtikuuta 2014 sain tämän. Meidän pitäisi tehdä oma jammibiisi. Jeesus Kristus Samantha! Nää, erilainen. Ei mahdollisuutta ohittaa. Ei mahdollisuutta ohittaa. Kuinka paljon? Autotallin sivuovi. Sivu. L.
ei mahdollisuutta ohittaa. 29. huhtikuuta 2014. Paistettuja papuja leivällä. En tiedä. Sanoin, joo, kysyn Nathanilta. Nathan. En tiedä, mitä tapahtuu. En tiedä, miten voit vielä jatkaa tätä. Lopeta. Ole kiltti. Lopeta. Ole kiltti. En tiedä, mitä tapahtuu. Nathan, en tiedä, mitä tapahtuu. En ole löytänyt minkäänlaisia johtolankoja. Facebookin ylläpito on listannut minulle kaikki paikat, missä Emilin profiiliin on kirjauduttu. Mutta hänen kuolemansa jälkeen kaikki paikat, missä profiiliin on kirjauduttu, ovat vain kotini, työpaikkani, hänen äitinsä luona ja niin edespäin. Vastaukseni tähän ei ollut syötti. Joo, kysyn Nathanilta, oli sisäpiirin juttu. Liian typerä juttu, että jaksaisin selittää nyt siitä, mutta että hän sanoo sen uudestaan, oli todella helvetin lamaannuttavaa. Oma reaktioni oikeasti oli vähemmän kaunista katseltavaa. Hänen viimeisimmät viestinsä ovat alkaneet pelottaa minua. Mutta en myönnä sitä ainakaan tähän asti. 8. toukokuuta 2014. Minulla ei ole sanoja tähän. L. Miinus 12. Miinus 15. Puseroni on kuivurissa ja ulkona on todella kylmä. Todella kylmä. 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 Nathan, lopeta. Ole kiltti. L. Kylmä. Jäätävää. En tiedä, mitä tapahtuu. Jääkylmä. On hänen ensimmäinen oma sanansa, jonka hän on sanonut. Tämä on aiheuttanut sen, että näen painajaisia, jotka eivät vain lopu. Uneksin jatkuvasti, että hän on jääkylmässä autossa, siniharmaana jäätyneenä. Minä seison auton ulkopuolella lämpimässä huutaen hänelle, että tulee pois autosta. Hän ei edes tajua, että olen siellä. Toisinaan hänen jalkansa ovat ulkopuolella autosta. 24. toukokuuta 2014. Jessus, ku on humalassa. Kaipaan sua. Kuka tahansa onkaan tällä tilillä, en välitä vittuakaan. Tulen töistä kotiin ja odotan sinun istuvan tietokoneen ääressä. Eikö minun pitäisi jo oppia tähän? Anna minun kävellä rauhassa. En ollut oikeasti humalassa. Emily ei ollut mikään hellätyttö. Emily nolostui aina, kun sanoin rakastavani häntä, ja kun puhuimme, kuinka paljon me merkitsimme toisillemme. Hän ei ollut sellainen silloin, kun olin humalassa. Näyttelin humalaista aika paljon silloin. Hänen vastauksensa sai minut lopulta muistelemaan hänen sivuaan. Ajattelin, että se voisi saada tämän loppumaan. Se voisi tuntua vaarattomalta hänen edelliseen viestiin. Se on yhdestä vanhasta keskustelusta, jossa yritin vakuutella, että voin antaa hänelle kyydin kotiin kaverinsa luota. Törmäyksessä kojelauta murskasi hänet. Hän oli mennyt poikki oikean lonkan ja vasemman reiden kohdalta. Toinen hänen jaloistaan löydettiin takapenkin alta. Hei, joko olet tulossa kotiin? Emily? Kun näet tämän viestin, niin soita minulle. Saman tien. Soitin, ja he sanoivat, että lähdit 4:00. Alan panikoida. Vatsaani kouristelee. Pyydän, soita minulle. Emily, vastaa puhelimeen.
7. elokuuta 2012. Tuo oli paluu ajassa taaksepäin. Tässä olivat viestini, jotka lähetin Emilille sinä päivänä, kun hän kuoli. Tavallisesti hän oli 16.30 kotona. Nämä pari ääniviestiä mukaan lukien ovat viimeiset viestini hänelle. Olettaen, että hän oli vielä sinä hetkenä elossa. Tajuat kohta, miksi näytän nämä viestit. 1. heinäkuuta 2014. Tänään sain tällaiset viestit. Hei, joko olet tulossa kotiin? Emily, kun näet tämän viestin, niin soita minulle saman tien. Lopeta, ole kiltti. Soitin, ja he sanoivat, että lähdit 4. Alan panikoida. Lopeta, ole kiltti. Kylmä. Emily, vastaa puhelimeen. En tiedä, mitä tapahtuu. Kylmä. Jää. Tää. Vää. Muistelin hänen sivuaan muutama päivä sen jälkeen, kun oli puhetta kävelemisestä. Tähän päivään asti hän on ollut hiljaa. Hän ei ole edes merkinnyt itseään kuviini. En enää tiedä, mitä pitäisi tehdä. Poistanko hänen profiilinsa? Mitä jos se onkin hän? Tuntuu kuin haluaisin oksentaa. Minulla ei ole hajuakaan, mitä tapahtuu. Sain juuri ilmoituksen. Kuulin ilmoitusäänen. Olen ihan liian peloissani tarkistaakseni sen. Katsoin sen sitten kuitenkin. Kuulin sen samaan aikaan, kun kokosin nämä kaikki yhteen. Tämä oli viesti. Jää. Tää. Vää. Tuo on minun oveni. Tuo on minun tietokoneeni. Sain viestin 3 tuntia sitten, mutta en uskaltanut katsoa sitä ennen kuin nyt. Nyt olen aidosti peloissani. Minulla ei ole hajuakaan, kuka tuon kuvan otti. Ja siinä oli sitten tämä My Dead Girlfriend Keeps Messaging Me on Facebook creepypasta. Ja mun täytyy sanoa, että tälläin ihan ensimmäistä kertaa, kun mä huomasin tämän creepypastan ja sen nimen, niin mä ajattelin, että tää tulee varmaan olemaan sellainen nihkeä creepypasta. Ei ehkä niin hyvä, voi olla pelottava, mutta ei sitten mitään erikoista kuitenkaan. Sitä myös vähän ajatteli aika pitkälle asti tätä tarinaa, kun sitä oikeasti luki. Mut sit, mitä enemmän se meni loppua kohti, ja etenkin itse loppu, niin muuttivat mielipiteeni täysin, että tuo loppu oli oikeastaan täydellinen tällaiseen creepypastaan. Mä en vois mitenkään keksiä parempaa loppua. Ja no sanotaan tähän alkuun, että no mistään kliseistä mä en aio oikeastaan yhtään sen enempää puhua. Ei tässä oikeastaan ollut sellaisia, ei mitään kunnollisia kliseitä ainakaan. Ja tää pituus oli mun mielestä semmonen aika oikeastaan juuri sopiva, että ei mitään vähennettävää tai lisättävää tähän tarinaan pitäiskään olla. Mut niin, itse loppu, sit mä haluan puhua eniten. Se toi niin monia asioita yhteen, se oli täydellinen, ja se teki tästä niin helvetin creepin, että juuri kun ensimmäistä kertaa tätä kuuntelin yöllä, niin mä meinasin oikeasti tunkea pari sellaista jätskitikkua mun silmäluomien väliin, ja pitää itteeni hereillä koko yön, koska melkein kun olisi alkanut kuulemaan jotain kävelyään ja tällaista. Et mä aloin vaan sit miettimään sitä, että wow, että voiskohan oikeasti tällaista tapahtua. Koska sen verran mä sanon, että tämä tarina on oikeastaan aika realistinen. Nyt jotkut saattaa ajatella sitä sen kannalta, että tämä tarina ehkä halusi sellaista ratkaisua, tai siis tämä kirjoittaja halusi sellaisen ratkaisun, että
tämä Emilin kuollut henki riivaisi hänen Facebook-profiiliaan. Okei, sekin voi olla yksi ratkaisu tietysti. Eihän tässä mitään olla päätetty sillä, että se on tavallaan vähän kuin avoin loppu, jolla on kaksi vaihtoehtoa. Että joko näin, Emilin henki riivasi tätä Facebook-profiilia, tai sitten joku erittäin, erittäin sairas hakkeri. Ja etenkin viimeisen kuvan perusteella vainoaa Nathania Emilin Facebook-profiilin kautta. Ja se meni niin henkilökohtaiseksi sillä viimeisellä kuvalla, että jos se olisi oikeasti ollut hakkeri, joka otti sen kuvan, ja se oikeastaan enemmän viittaakin siihen, kun ajattelee, että kyseessä juuri on tällainen hakkeri, sillä jos Emilin henki riivaisi tätä Facebook-profiilia, niin se ei pystyisi olla ulkona ottamassa tuollaista kuvaa. Et mä en tiedä mitä kirjoittaja, jos hänellä niin kun on joku tietty oikea ratkaisu tähän, niin mä en tiedä tarkalleen, että mikä se olisi. Mä uskoisin just, että puhutaan tällaisesta todella sairaasta hakkerista. Ja tällaisia hakkereita on kyllä olemassa. Ja tämä ei ainoastaan ollut hakkeri, vaan myöskin stalkkaaja. Ja sen, niin kuin, tai näiden asioiden perusteella, mitä Emily sanoi, niin vaikutti siltä, että tämä hakkeri / stalkeri on aika pitkäänkin vainonnut tätä pariskuntaa, koska hän tiesi juuri oikeat asiat, mitä sanoa. Juuri tällaisia henkilökohtaisia asioita, jotka todella pystyvät järkyttämään neitä, niin ei oikein tarvii sanoa vissiin enempää. Mun mielestä tää oli tosi creepy ja tässä on sitä omaa realismiaan. Ja kun ajattelee sitä, niin sehän tekee tästä tosi paljon creepimän vieläkin. Ja kaikki muu on jo niin kuin aika hyvin sanottu mun mielestä tässä videossa. Mä annan tällä ihan 10-10. Mun mielestä on tämmönen täydellinen story, mitä selittää just jonkun nuotion ääressä. Ja siihen vaan sitten tarttis oikeastaan noi kuvat, että näyttää sitä chattia, niin jos tällaista järjestäisi jollekin, jotka eivät tätä tarinaa ole koskaan kuulleet, niin aivan varmasti järkyttyisivät, että voin vaan kuvitella. Mut joo, eipä meikäläisen kannalta sitten muuta. Saa totta kai ehdottaa niitä creepypastoja jälleen kerran. Yritän seuraavan jakson tehdä nopeammin. Mä olisin oikeastaan The Blue Manin jälkeen tehnyt tämän paljon nopeammin, mut tuli se pelien salaisuuksia Five Nights at Freddy's jupakka siihen väliin, joka imi niin paljon aikaa. Mut jes, et mä haluaisin vähän kuulla, mitä te nyt haluttekaan. Haluttakaa, että luen teille, niin katsoa saisiko kenties lokakuussa vähän enemmän creepypastoja luettua. Jes. Se olisi sitten vaan morjeessa, toivon mukaan piditte tästä videosta.